Seuraavan 2 minuutin aikana kuulet tarinoita, jotka voivat säästää sinulle miljoonia, sekä rahassa että hermoissa. Nyt 5 eri alojen ammattilaista esittäytyy sinulle. He kertovat työstään ja sen haasteista. Olen projektipäällikkö, Minna. Vedän suurta toimitusprojektia. Tehtäväni on toimittaa pilottijärjestelmää asiakkaalle. Olen johtaja, Markku. Vastuullani on koko yrityksen kehittäminen. Olenkin käynnistänyt toiminnanohjausjärjestelmäprojektin. Olen senior-konsultti, Pirkko. Minulla on kovat laskutustavoitteet. Tasapainoilen jatkuvasti tavoitteiden ja asiakkaan toivomusten välimaastossa. Nimeni on Pekka. Vastaan projektitoimitusten kannattavuudesta. Olen hyvä jatkomyynnissä. Hello, I am Cindy and I am an integration team leader. Haluan palvella asiakasta mahdollisimman hyvin. Projektini budjetti on kuitenkin tiukka ja otan siksi tiedostettuja riskejä. Yrityksen tulevaisuus riippuu onnistumisestani. Kehitysprojektissani laatu ja aikataulu ovat erittäin kriittisiä. Asiakas esittää projektissamme usein toiveita, joiden vaikutuksia he eivät itse kokonaisuudessaan ymmärrä. Jos toimitusprojektimme ei ole kannattava, teetämme työn Kiinan yksikössämme niin halvalla kuin mahdollista. Hello, I am looking for new job. Uskotko kun kerron, että esittäytyneet henkilöt kertoivatkin samasta projektista? Nimittäin, Markku osti Pekalta yritykselleen kriittisen toiminnan ohjausprojektin. Pekka onnistui tuplaamaan projektin koon jatkomyyntitaidoillaan. Konsultti Pirkko palveli asiakasta mahdollisimman hyvin ja pyrki työttämään mahdolliset ja mahdottomat toiveet parhaan tietonsa mukaan. Minna tunnisti hyvin projektitiimin haasteet. Asiakkaan tahtotila sen sijaan ei kristallisoitunut. Cindystä ei ole kuultu mitään. Projektin lopussa todettiin yhteisesti, että tuli pakallisharjoitus. Kaikkia harmitti. Jospa toimittaja, tilaaja ja koko tiimi olisivat aloittaneet projektin pelaamalla yhdessä simulaatiopelin. Pelin, joka olisi räätälöity heidän projektistaan. Simulaation avulla kaikille olisi kirkastunut projektin tavoitteet, prioriteetit ja riskipisteet. Siten olisi varmistuttu, että projekti toimittaa sen, mitä asiakas todella halusi. Jos kantapään kautta opettelu tuntuu liian kallilta vaihtoehdolta, ota yhteyttä. Pannaan tuulemaan.